Kaikki mitä valo koskettaa on kuningaskuntaamme, Jylhämaata. Sen hallitseminen on iso vastuu, Kiara. Sitten kun olet kuningatar. Varokaa! Ampu tulee! Kajon! Sori isä, mä ja Banka pelattiin baobab-palloa ja... Eikä Kajon saanut palloa kiinni! Mitä? Kirovikaan ei olisi saanut! Potkaisit sen pään yli! Kajon! Etkö sä selviytynyt siitä? Banka! Ai! Selvidypä tästä! Pojat! Kajon, minulla on asiaa sisarellesi. Hän pääsee jäljittämään gaselleja tänään. Koska minua koulutetaan. Jylhämaan kuningattareksi. Joo. Mä olen kuullut siitä, Kiara. No, ainakin minun elämälläni on suunnitelma. Mitä sinä aiot tehdä isona, pikkuveli? Nauttia? No niin, te kaksi. Tuo riittää. Kajon, mene Bankan kanssa leikkimään muualle. Joo! Mä tiedän just hyvän paikan. Hei, Kajon! Set baobab-viassa! Ei! Set baobab-viassa! Banka! En vai! Zukazama! Ota kiinni, jos saat, Kajon! Kiinni veti, Banka! Moi isä! Hauskaa gasellien jäljitystä! Mä otan Bankan kiinni! Ja mekö muka olemme sukua? Kajon kasvaa kyllä jonakin päivänä. Toivottavasti.